No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisten nimi on Jonttaloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on sunnuntai-vlogi. Joo, nyt on sitten sunnuntai ja joo, mä tein tuossa ilmoitusvideo. Kuulette sitten, mitä mulla on sanottava sitten ilmoitusvideossa. Ja joo, nyt on sitten sunnuntai alkanut ja aika hassu, että eilisessä livessä mä sanoin, että en tee 13. päivänä yhtään vlogia, että se vlogit olis niinku korvaamaan niille, mutta sitten mä kumminkin teinkin, koska alkoi tehdä mieli ja katsois, että ne varmaan kerkes tulla ja ne kerkeskin, niin miksei sitten. Joo. Yritän tästä laittaa vaatteita päälle ja joo. En mennyt sitten tätille, kun siellä on jotain synttärijuttuja ja kyllä täti kutsus minut sinne, mutta en luvannut mennä. Joo. Hei, nyt mä tiedän, mitä mä teen. Synttärilauluspesiaali. Laulan 2-3 tuntia. Tehdään niin paljon biisejä siihen videolle. Tehdään niinku 3 tunnin synttärishow. Joo. Sitten maaliskuu. En mä tiedä, vois tehdä kyllä helmikuun aikaan. Ja taas otettu yhteys pois. Mun tekis taas mieli ottaa tuon JBL mukaan. Pitäisikö ottaa? Ja niin. Onhan mun toi vihreä kaiuti tuolla. Täällä, niin. Ai no, niin. Ois mun ottaa JBL mukaan ja kävelylenkillä. En tee. Tai sit popittelen kämpillä. Joo. Näin on. Joo.
Aika outoa, että nyt on sunnuntai jo. Ei ole yhtään sunnuntai-fiilis. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.